se, mikä on tehnyt tämän konsertin mahdolliseksi, on kaikki ne liput, joita te ja teidän ystävänne, teidän vanhempanne, isovanhempanne ja jopa heidän isovanhempansa ovat ostaneet menneisyydessä. Koska mitään tätä ei olisi ilman noita ostettuja lippuja. Mitään keikkapaikkoja täällä Tampereella ei olisi, jos ihmiset eivät ostaisi lippuja, menisi katsomaan bändejä. Bändejä ei tulisi soittamaan, koska joutuu paikkoja, missä soittaa. Tämä on kaikki teidän kanssa. Kiitos. Että rock-metalli ja kaikenlainen musiikki saisi soida myös jatkossa. Minä toivon, että teette samaa myös jatkossa. Menkää katsomaan Elämä musiikin konserttia ja opettakaa tämä sama toivotapa myös teidän omille lapsille. Koska se, että ihmiset on ainoa tapa, jolla voidaan varmistaa, että teillä on mahdollisuus mennä katsomaan teidän lempparibändejä ei ainoastaan omien lasten, vaan lastenlasten kanssa tulevaisuudessa. Teosta.